me tultiin Helsinkiin. Nyt on ruisrokki. Me ollaan tää viikonloppu Helsingissä, mut me mennään huomenna käymään Turussa. Ja nyt me ollaan ekaa kertaa Clarionissa. Me ollaan siis aikaisemminkin mietitty, että me tultais testaan tää, mutta sit kun tää on vähän kauempana keskustasta, niin se on aina vähän ollut silleen, että jaksetaanko me kävellä noin kaukaa tai ottaa aina taksi. Mut tänään testissä tää, tai siis tää viikonloppu. Mulla on kyllä oikeesti joku fiksaatio näihin kuppeihin. No ihan parhaita. Mut se johtuu siitä, koska platsassa on noita. Ja se on mulle sellainen koti. Meillä on kylpyamme! Jee! Tää on sikakivaa. Jääpalakone on pakollinen. Tää on kyllä ihana tää näkymä. Nyt me tultiin tänne ylimpään kerrokseen. Koska tää on nyt tää niinku suosituin tai kuuluisin paikka täällä, tässä hotellissa. Se ei haittaa ainakaan. Nyt mun mielestä niistä tuli hyviä. Nyt me ollaan hississä. Ja seuraavaksi me mennään syömään. Täällä on mun sängyn pääty. Siis tää on oikeesti ihan sama. Täällä on samalla musta tausta. Valde ei kuunnellut, se lähti tonne. Nyt me tultiin tänne ravintola Shabu House. Tossa se näkyy, eli korealaista. Mehän siis bongattiin tää TikTokista. Eli nyt meillä lämpee grilli. Me saatiin tänne lihoja, mitä me voidaan paistaa. Ja sit tässä on jotain lisukkeita ja sit me saatiin riisiä. Toi oli ihan mielenkiintoista paistaa noita, ja onneksi Valde siis tietää tosi paljon paistamisesta, niin se kyllä osaisi paistaa tosi hyvin noita. Et jos mä olisin yksin ollut tossa, niin mä väitän, että toi ruoka ei olisi ollut niin hyvää. Tää on varmaan kohta vaan, mitä kun mä oon tollasin. Ei oo hyvää. Eikö? Ei oo vähän aikaa. Oi joo, mut se samalla viis menee hetki vaan. Rapupäivitys. Ne on kietoutunut tolleen. Tän tultiin jo Alepaan, ja siis nää näyttää ihan super hyviä. Siis kiva, nyt tuoksuu ihan sika hyvälle. Pitäisikö ottaa pari? Pitäis. Me ollaan ihan täynnä oikeesti. Meillä on hotellilla joku 6 kilsaa. No ei, 4 kilsaa matkaa. Otetaan vähän evästä mukaan. Ei varmaan kyllä syvä niitä nytte. Me kurkitaan tällaisesta muurista. Täällä on kivan näköinen ravintola tai joku istuskelupaikka. Ja me haluttais ehkä käydä tuolla. Mut ei varmaan nyt. Koska meillä on pitkä. Siellä on jonoa ulkona. Tuolla on vähän vanhempia. Mut yllättävän nopeasti mennyt tää matka, kun miettii, että on tunnin tää kävely. Nyt on selvitty hotellille. Ja siis saatiin parkkisakot. Mutta se nyt ei haittaa. Mut nyt käydään unille, joten hyvää yötä. Ja nähdään huomenna varmaan aamupalan merkeissä. Mä olen käynyt. Okei, tää aamupala-osasto on aika iso, koska siis se jatkuu ihan tänne loppuun asti. Mut aika niinku kuitenkin perus. Mä yritettiin sellaisen pöydän, mikä on ikkunan lähellä, mutta täällä nurkassa on ainoa vapaa. Siis tähän mä en oo aikaisemmin törmännyt aamupaloilla, eli tää on tällainen frittata, joku munakas. Ja sit täällä on sama, mikä oli Tampereella, niin tällaista mehiläis. Täällä on myös chia-vanukasta. Mä nyt vaan bongailen täältä näitä tällaisia erikoisempia juttuja, mitä ei yleensä tuu vastaan hotelliaamiaisilla, koska musta tuntuu, että mun videoissa näkyy tosi paljon hotelliaamiaisen esittelyt, niin sieltä voi mennä tarkemmin kattoo, millaisia ainakin mun mielestä normaalit perus hotelliaamiaiset on. Mut nyt on hetki, mitä mä oon ottanut eniten, eli lettuaiko. Eli täällä on näköjään jälkiruoksi myös riejuustoa. Mä oon pettynyt, että täällä ei oo nutellaa, vaan täällä on mulla. Nytten, ennen kuin me lähdetään Turkuun, niin mä käyn Zarassa, koska asukriisi on ehkä enemmän Valtterilla kuin mulla. Ja no mä nyt vaan haluan katsoa, että jos sieltä löytyisi jotkut housut. Ja täällä hotellissa maistuu vesi ihan kloorilta. Niin sit me käydään ostamaan meille vesipullot, koska ei me haluta juoda kloorivettä. Me otetaan eilisiä munkkeja, mitä me ostettiin, niin me otetaan ne matkaeväksi.
Me maistettiin eilen yhdet niistä, ne oli kyllä hyviä. Kahden otin. No, Valde otti kaksi, mä otin yhden. Kaksi. Ja täällä on vieläkin sama näkymä ja tosi kivalta näyttää. Ja aika aurinkoista, vaikka piti olla ihan sellainen pilvi sadessa Helsingissä tänään. Siis mä oon niin haipeessa siitä, että täällä on oikeesti hyvä sää, koska mä olin ihan varma, että kun säätiedote näytti, että täällä olisi sateista ja kylmää, jotain 19 astetta ja sit olisi sellainen niin kuin pilvinen sää. Mutta täällä on ihan aurinkoista ja sit... No puhelin näyttää, että täällä on 19, mutta ei varmasti ole. Eihän! Oikeesti! No. Auto näyttää 25, mutta... Me päästiin Zaraan, mutta oli kyllä vähän työmaa löytää parkkipaikka, mutta toi Helsingin Boulevardi on vähän muuttunut silleen, että siihen ei saa samalta väliin ajatettu autoa kuin ennen. Se oli vähän shokkeet. No siis mä pyörin tuolta Zarassa jonkun aikaa, mutta en mä löytänyt sieltä mitään, niin mä tulin Stokkalle ja Valde jäi nyt sinne katteleen, koska me yritetään vähän tehostaa tätä meidän aikaa. Nyt on vissiin kaikkialla kesäalennukset, niin täälläkin Stokkalla on ihan sika paljon kaikkia -50%, niin toivottavasti täältä löytyisi oikeesti jotain silleen järkevää, hyvään hintaa. Siis täällä on näitä Monclerin jotain paitoja alennuksessa. Mä haluan nähdä paljon näin on. Tossa 585, sitä on niinku 50% vissiin. Niin aika kyllä kova. Meidän piti äsken juosta sateessa, Valden paita on ihan märkä, mun kädet on märät, takki on märkä. Mä sain onneksi Valden toisen paidan suojaksi. Mutta joo, siis nyt täällä alkoi tää sade ja mullahan olisi ollut sateenvarjo täällä kassissa, mutta totta kai mä jätin sen autoon. Nyt kun oltaisiin odotettu 5 minuuttia, nyt ei sataisi. Oh my god. Niin ja nyt se tietty loppu. Täällä ei sada. Täällä kyllä on vähän epäilyttäviä pilviä taivaalla, että ne näin. Väärinpäin nyt se kamera. Siellä näkyy pilviä. Onneksi meillä on sateenvarjo. Me löydettiin oikeasti ilmanen parkki täältä varo. Tuolla näkyy Aurajoki. Tässä kävelee festariporukkaa ohi. Tässä me nyt istutaan ja vähän kerrataan voimia, että me lähdetään käppäilemään täällä ympäri Turkuun. Ja vai jossain vaiheessa pitäisi ehkä syödäkin jotain. Nyt löytyi ihana paita. Ainoa ongelma nyt tässä festivaalilla on se, että tätä ei saa silleen kivasti solmittua. Me tultiin käymään K-Marketissa ja mä haluaisin, että me pidetään pikku piknikki. Siis musta tuntuu, että Valde ei varmaan halua syödä mitään, mutta mä haluan jotain. Mä löysin ainakin mustikoita. Täällä on paistopista, ehkä täältä jotain. Valde löysi mulle makea osastaan. Ui, täällä oli jotain söpöä sydänleivoksia. Tää on kyllä ihan sellainen olo, kun olis ulkomailla käymässä. Ei mieti, me ollaan Turussa. Niin, me ollaan Turussa. Vaan 3,5 kilometriä kotoa. Jep, ja silti täällä on. Mutta täällä on nyt niin hyvä sää ja sitten täällä on tällainen festarifiilinki, niin ei ole sellainen Suomi-olo. Me yritetään löytää nyt piknikpaikkaa täältä. Tai siis jotain vapaata penkkiä täältä. Siitä lol. Mä olin just sanoa, että täältä on vaikea löytää, koska tää on se juttu täällä. Täällä on Piper-sipsejä. No Valde osti tuplan, se on jo syöty. Tää on smash-mustikoita. Täällä on alkoholia. Aura, koska Aurajoki. Näitä ei varmaan saisi kuvata. Näitä ei onneksi kato ketään. Me nyt päädyttiin meidän ruokapaikkaan, mitä me joskus 3 tuntia sit mietittiin, että mihin mennään. Tultiin hakeen dumplingsit. Meillä on lepohetki aamupalan jälkeen. Sitten me ei tiedetä, mitä me tehdään. Lähdetäänkö kotiin vai tehdäänkö täällä jotain? Otetaanko lisää lepohetkiä? Niin, vai otetaanko vielä 9 yöksi huone? Ja nukutaan täällä koko päivä. Me ollaan siis nukuttu 6 tuntia. Viime yönä niin vähän just jaksamisen mukaan. Mut oikeesti 6 tuntia ei oo silleen paha. Me päädyttiin siihen, että me ei lähetä vielä kotiin. Joo, siis me ollaan nyt menossa foorumiin, koska mä tarviin farkut. Eilen mun ei tehnyt mieli tai mä en osannut shoppailla mitään, mut nyt mulla on tällainen tarviin farkut olla. Toivottavasti täällä on nyt auki paikat. Ja meillä on sateenvarjo. Oikeesti, me muistettiin. En tiennyt, että Kinasta saa jotain tällaisia kotijuttujakin. Mutta ainakin mä nyt löysin tuollaiset shortsit ja paitoja, farkut, mitä mä kokeilen.
Siis farkkui on ihan sikavaikea löytää, mutta mä en tiedä, mä veikkaan, että nää kinaattorit on. Niin nää on hyvät. Soppailut ei maistunut eikä Helsingissä keksitty nyt muuta tekemistä, niin me tultiin Heurekaan. Nyt jätetään sateenvarjo tänne. Ja katsotaan, että oikeesti muistetaanko me ottaa tuota enää mukaan tän jälkeen. Tai onko sitä enää siinä? Niin, että onko se viety vai muistetaanko me ollenkaan se ottaa mukaan. Saatiin opiskelija-alennusta ja sitten tällaiset liput, mitkä laitetaan paitaan. Mä voin kuvata, kun mä laitan tää sulle. Voi. Repäse. Toho. Mä laitan tähän, niin sit sulla on tossa toi logo ja tää toinen logo. Ei mäkin heitin mä kuiten. Meidän yhteydet vissiin katkes, koska mä en enää kuule sua. Siis Valde on tuolla toisessa päädyssä tätä laitosta. Ja mä kuulen sen äänen täältä. Mitä? Oi ei, se hukku. Testissä piikkiin, saatko? Ne kyllä oikeesti vähän pisteet. Are you ready? I'm ready, let's go! Täällä pystyy tekoälyn avulla kirjoittamaan runoja tulostaa sen. Niin tässä se on. Mut siis tässä ei oo mitään järkeä. Mä valitsin aiheeksi Helsinki, mutta tää ei oikein toimi. Ei unohdettu, hyvä me. Koska me ei olla vielä tarpeeksi väsytetty itteämme, niin me tultiin Ikeaan. Nyt me saadaan ruokaa.